Mies istuu pitkän pöydän päässä ja puhuu itse varmasti kaikkien kuunnellessa. Champagnelasit kilisee, kun juhlat täyttää suuren kartanon jokaisen huoneen Yhdysvaltojen eliitin jäsenistä. Julkisuudessa hän on menestystarina. Mies, joka nousi huipulle omin keinoin. 2000-luvun alussa hän poseeraa valokuvissa maailman vaikutusvaltaisimpien ihmisten kanssa. Samalla hän lahjoittaa suuria summia rahaa tieteeseen. Mies tunnetaan hulppeista juhlista, joita hän järjestää niin Floridan kartanossaan kuin Karibialla sijaitsevalla yksityissaarella. Hän on Jeffrey Epstein. Rahoittaja, hyväntekijä sekä kokenut yrittäjä. Mies, jonka nimi avaa ovi maan huipulle. Menestys vie häntä pitkälle ja hän pystyy elämään just sellaista elämää, mitä itse haluaa. Tää suosio alkaa kuitenkin rakoilla, kun Floridassa alkaa levitä huolestuttavia huhuja. Miehen elämästä paljastuu synkkä puoli täynnä petoksia, hyväksikäyttöä ja väkivaltaa. Koko maa on ihaillut miestä, jonka todellinen luonne on vasta alkamassa paljastua. Kiiltokuva romuttuu, kun maailmalle selvii, mitä kaikkea raha, menestys ja kontaktit on todella peitelleet vuosikausia. Mitä kaikkea Jeffrey Epsteinin elämä todella pitää sisällään? Ja miten ihmeessä tapauksesta nousee esiin uusia tietoja vielä tänäkin päivänä? Tää on tarina Jeffrey Epsteinistä.